erikoistuneet valmentamaan 6 oppilaalle. Täällä on paljon vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja jos mä esittelen nämä coachit teille eka. Meillä on Henkka, fitnesspäässä siellä. Loistava coachi. Sen vieressä on nuori Samu, meidän uusia coacheja. Sitten meillä on RB, joka on ollut teihin kaikki yhteydessä WhatsAppin kautta. Sitten meillä on Varsinais-Suomen rehtori, joka tulee pitää huolen teistä kaikkia, että olette oikeassa paikkaa oikeaan aikaan, eli Japi. Hän on täällä talossa hallituksen puheenjohtaja. Kyllä. Sitten meillä on Joona, on tässä vieressä, on Turussa, tekee valmennushommia aktiivisesti täällä. Sitten meillä tuli Niko tähän, joka isä on tämän hallin toimitusjohtaja ja Niko kovan luokan coach ja pelaaja. Siellä on siksi rotsi päällä, se on vähän klesa tänään. Se tuli vaan katsoa, miten tämä homma menee. Yes, sitten meillä on Oliver tässä näin. Kovan luokan peluri, ehkä paras meistä, en tiedä vielä, mutta on innoissaan tulossa coachaamaan teitä kaikkea. Ja sitten meillä ei ole Annis, vaan meillä on Minnis tässä näin. Joo. Ja meillä on ihanaa, että meillä on myöskin tyttöjä opettamassa. Ja sitten meillä on vielä Raakel tulee vielä. Raakel on tänään pelaamassa kisoja. Okei. Tää homman nimi, ei haaskata paljon aikaa tuohon höpöttämiseen. Mun nimi oli Jari.